porukka siellä. Mikä tää oli, hauskakurien miekka? Mikä se on? Ruutillekin hyvää liikuntaa. Te kävi uimassa. Haisee nyt ihan paskalla. Mm. Täytyy käyttää suihkussa iltasella. Ruutti, mitä oot mieltä, mennään suihkuun? Suihkuun? Onko sun kielikin ihan musta vai näekö mä väärin? Näytä sitä kieltä. Ei ihan normaali. Pinainen tilanne, kun tää meidän hunspotti eli Wunderbaumi on ihan rauhallinen. Etsimään toista grillipaikkaa, tai Tomi tietääkin se jo, mullehan nämä kaikki aina tulee yllätyksenä. Katsomaan, että onko siellä porukkaa paljon, että päästäänkö grillaamaan. Jaha, se ei sitten kauan kestänyt. Tuohan on melkein uima alas, jos siinä mutta se tuli, niin pitäisi sen aikaa katsoa. Joo. Nyt ollaan vähän korkealla, ei kyllä yllä uima, ei kun siis juomaa. Oho, onpa se kirkasta vettä. Näkyy pohjaa. Ja kyllä se sieltä tulee.
Nyt kun rupesi ahdistaa. Tulinko mä liian lähelle? Joo, ne menee nopeasti nuo hetket ohi, kun ei niitä ehdi ikuista. Pitäisi olla jatkuvasti kamera. Niin, ruutti halas äsken. Se kuikka. Me muuten nähtiin, mä olin siellä porukoitten, kun oli se mökki vuokralla. Mä kalastin ahvenia sitten niille, niin merimetsu. Merimetsu? Joo. Okay. Elikkä Roineella on sitten merimetsu. Nähän tyyli, se on paskavimma. Lisääntyy, se syö kaikki kalat ja sitten se usea pasko saaret elinkelvottomiksi ja syö lintujen poikaset ja munat. Ruotsin rannikolla niin ihan saaret täysin puuttomia ja ruohottomia. Ja... Ne. Ruotti on tutkimusretkellä. Ruut ja ruutin seikkailut. Seikkailut ihmimaassa. Niin. Niin mikä tuli? Kuorte. Kuortesmaa. Jota paikka. Joku semmoinen. Tuossa se lukee tuossa seinässä. Mennään katsomaan. Täällä on ollut hyviä näytelmiä. Kuohenmaa. Joo, tämä on valittu vuoden kyläksi vuonna 2015. Vakiasukkaita on noin 200. Kylällä on myös paljon mökkejä Roineen ja Halkohaavan järven rannalla. Kuohenmaa entinen kansakoulu on rakennettu vuonna 20, siis 1920. Koulutoiminta loppuu vuonna 1971. Niin tosiaan nyt joutuu aina sanomaan 1900 siihen. He ei enää voi sanoa, että 72 tai 76 tai... Eikö voi sanoa vielä? Sen verran voi sanoa. Mutta jos ei puhutaan... 2076. Niin kuin semmoista ei vielä olemassa. 2076. Semmoinen. Hieno paikka. Täällä on kuule kyniäkin. Haarukka, jos joku haluaa haarukalla syödä makkaran. Sitten tuolla kyläteatterissa. Tää pakko käydä joskus. Ihan väkisin. Sitä pakottaa itsensä menee. Eikä sitä tarvitse pakottaa. Täällä on ihan... Tuossakin oli kaksi ihan mielenkiintoista näytelmää. Tää tuli vaarin kohtaus. Mä pelastan. Mä olen sen turvana. Olen. No niin, nyt otetaan step. Tänään tanssimme pari tanssin ensi asteella. Totta tosiaan. Ruutti tanssii pari tanssi. Mä yritän niitä jalkoja kuvata, niin kuvasin hanuria sitten suurimmalta osin. Kuvasitko persereijä? No melkein. Saattu se siinä vilahtaa. No niin. Se on kaunis persereikä niin. No niin. Pistetään puut erille ja lähetään. Nätti paikka. Sä paljon puita pystyy laittamaan erilleen, kun sä koko ajan saattaa sen kameran kanssa. Mä vähän niin kuin Uno Turhapuro, kun mä hiukset taakse. Se on ihana, että sä oot Uno Turhapuro. Just näin. No niin. Mä oon Simo Salminen. Niin oot.